Vielä sinne jäi aukko, mutta se on helposti paikattavissa. Muistakaa aina sitten näistä puikkojen päistä näitä sanotaan saskoiksi näitä. Nää pitää muistaa aina rapsuttaa pois nämä sasut täältä päästä. Näin. Sitten taas jatketaan paikkaamista. Niin. Nyt rapsutamme vain kuonan pois ja katsotaan miltä näyttää meidän paikkaus. Joo, sehän toimii. Vähennetään taas virtaa ja jatketaan näillä kakkosen puikoilla vedättämään juurisaumat loppuun ja sitten näytän teille miten suoritetaan oikeaoppinen levitystekniikan puikon kanssa, kun teiltä sitten vähän jykevämpää saapaa. Elikkä siihen asti